Don't call me up, I'm going out tonight. Feeling good now you're out of my life. Don't wanna talk about us, wanna leave it behind. One drink and you're out of my mind. Itketyn yön jälkeen saarelaiset ovat taas koolla. Tai no, melkein kaikki itkivät. Nyt on uuden parin valinnan aika. No, kyllä mä otan sen Joosefin. Yes. No, mä otan sitten varmaan ton Aatamin. Mutta nyt on aika uuden parin valinnan, koska tällä viikolla uusi Spurgu tulee voimakkaasti taloon. Mä valitsen Magdalan Mari. Meillä on ollut niin paljon rakkautta ilmassa, että poimin tuon kolmannen Marian. Mä valitsin ton ensimmäisen varjon, kun se on mullekin ihan ykkönen. Get out! Millä fiiliksillä tulit saarelle? No vitun paskalla. Mitä sä tulit tekemään tänne saarelle? Juomaan ihan helvetisti kaljaa ja nyt ihan saatanasti naisia. Mä otan 10 ohjetta tänne saarelle. Mitäs tässä lukee? Älä koske toisiin, älä ryöstä naisia, älä petä kotona olevaa 4. Mariaa. Mitä? Nauti treffeistä, ole positiivinen, hanki päivä. Ai minäkin. Ole bold, en. Älä riisuudu, don't flash. Syö banaania, modern walks. Ja mä en tiedä, noudata näitä. Saarelaiset päätyvät pelaamaan Kiss, Marry, Bible. Kiss, marry, Bible, noin 3. Okei. Kiss, Joosef, marry, Mooses ja Bible, Aatami. Ai saakeli. Kiss, Aatami, Mary, Mooses ja Bible, Joosef. Nyt. Kiss, Magdalena Maria, Mary, Maria. Ja sit mä Biblaan 3 Mariaa. Se Biblista mua niinku tulee Biblaa sua kovalla takaisin. Ebämä. Tuuks mukaan treffeille vai hä? Tuuks? Joo, okei. Joo, hyvä. Noniin. Pitää asutuspari, mulla on vähän kylmä. Joo. Kyllä se kohta syttyy.
Moikka rakas, mitäs sulla täällä? Istutkaa alas, mulla on vähän asiaa. Joo. Mitäs? Musta vähän tuntuu, että multa oli vähän huono valinta, kun mä otin sut tuossa parivalinnassa, koska mulla on oikeesti kotona 4 Maria ja 1 Jeesus-lapsi. Mitä? Anteeksi oikeesti. Hei, se 3. Maria Raamatusta pyörty, en tiedä kuoliko. Tulkaa äkkiä tänne mökkitie 2. Piipaa. Okei, pulssi. Ei pulssia. Kuoli. Ei! Rakas! Mä oon sun tukenut! Se kuoli jo! Onpa hansia menetetty. Nyt.